Terve, terve, terve taas ja hyvää uutta vuotta kaikille Adventure Quest Worldsin pelaajille ja tämän videon katsojille. Jaa, elikäs siis. Tässä on tapahtunut aika paljon viime päivien aikana, en ole tehnyt videoita muka pitkään aikaan, niitä on tullut aika paljon tehtyä. Ja kaikki suppaajat, jotka ovat suvanneet minulle, tai lähinnä AQV-videoilleni, eivät ole todennäköisestikään katsoneet edes kaikkia videoitani. Koska jos näin olisi, niin suurimmassa osassa videoista olisi saman verran vievessejä todennäköisesti. Ja likeseja. Mutta kuitenkin, ainakin likeseja. Tämä armor-setti siis avautui juuri vähän aikaa sitten. Eli tämä tuli siis tuosta Tinselin niistä paketeista. Muuttui miekasta miekka. Tai minulla on kaksi miekkaa kylläkin. Vaikka niitä miekkoja käsittääkseni yksi. Tuli tämä armori. Sitten tuli tämä Royal Frost Helm. Tämä on mies naispuoliselle. Kai. En tiedä onko niitä sitten miehelle ja naiselle erikseen. En ole katsonut. Mutta ainakin otin sen naispuolisen. Sitä en sitten tiedä, että onko erikseen miehelle ja naiselle. Mutta tämä on ainakin naispuolisella otettu. Sitten on tämä viitta. Nämä tulivat siitä. Ja sitten tänne on tullut kauppoja aika paljon. Esimerkiksi New Year's tämmöinen. Ja hieno tämä miekka. Ja sitten on armori. Tääkin on ok. Tässä ei ole mitään vikaa. En tiedä ostaako silti. Ja sitten on tullut kalamitouseventti tämmöinen. Nää on tullut aikaa sitten jo, mutta näytän ne silti. Osa näistä on tullut aikoja sitten jo, osa lähipäivinä. Sitten tuli Darkgear Fiend Helm tuli myös. En tiedä kuka tämän on tehnyt, näyttää kuitenkin aika paljon Nulkatin käsialalta. Ja voisi ollakin Nulkatin tekemä. Armori. Tämä on aika hieno itse asiassa. Tämä ei ole kauhean pelottavan näköinen kyllä, jos katsoo tällä. Mutta mun mielestä on hieno. Kokonaisuudessaan. Ja sitten tässä muuta. Siellä on New Year's eventti. Itse en ole tehnyt näitä kaikkia questeja, mitkä ovat tulleet. Täällä on questeja. Jaha. Sitten on New Year's Soppi. Ihan tämmönen osa rareja. Tai ainakin pitäisi olla rareja. Ja osa on seasonal. Kieltämättä aika hieno kyllä tämä. 11-14 Bladed Bow. Aika hieno muuta. Se on vähän outo kyllä vaan. Onhan näitä. Kaiken näköisiä. Tuttu tämäkin. Tai tämä. Juu. Ja noin. Tämäkin on rare ilmeisesti. Sitten täällä on joku paikka, missä oli questeja. En muista sen nimeä, mutta menenpäs nopeasti sinne kävelen sitten. Täällä se oli, katso. Se on nähkääs uusi vuosi. Täällä se olikin. Tuli taas tämä videon pätkänen. Ja tätä ei saa pois. Mä en tämän katsonut jo, mutta koska en ole tehnyt questeja, niin minulle tulee tämä. Sille nyt ei vaan yksinkertaisesti voi mitään. Se on totuus. Täällä on näitä questeja, joita en ole tehnyt. Yhtäkään. Chronomancy and Chaos. Kai tää jossain vaiheessa pitäisi hankkia sitten. Tai tää siis tää viimeinen questi tehdä kanssa. Kyllä, voisi sitä oikeastaan se tehdäkin, mutta ei nytten tässä videossa kuitenkaan. Koska en tiedä mistä se aloittaa. Tai en jaksa selvittää nyt. Se ei ollut videon aihe. Videon aihe oli lähinnä tämä New Year. Tämä tapahtuma vain. Ja sitten käsittääkseni
En ole ihan varma, mutta membereille pitäisi olla myös tuo. Siis membereille pitäisi olla tämä. Mikä se onkaan? Tämä. Joku tupla reputaatio tai tupla EXP. En ole ihan varma. Koskiko se myös ilmaisia pelaajia, mutta kuitenkin ei sitä sen enempää kuin en muista. Menen kohta selvittämään sen. Mutta sitä ennen menen tuonne Doomin katsomaan, mitä on tullut. Kaksi spinia. Ja muuten vuosi vaihtui, niin siinä tässä samassa videossa voisin oikeastaan mennä hakemaan nuo avaimetkin. Pyöritään ensiksi nämä. Sieltä tuli jotain. Katsotaan, mitä sieltä tuli. Fortunate Holiday Paragon's Horns. Jaha. Tuli kävi sitten näin, eli nämä tuttu esine. Tuttu juttu. Noin. Fortunate Potion ja helmi laitetaan sinne sitten, kun niitä ei tarvita. Sitten toinen spin vielä. Noin. Toivottavasti, no, tähän sieltä tulee. Jahas, Paragon petti. Ei petti, vaan tuo armori. Kävi jo huono tuuri. No näytä minkä näköinen se on, tiedätte varmaan. On ollut tää Legion versio päällä jo, niin en tiedä onko videossa ollut. Tässä nyt se kuitenkin on. Ja sitten on vielä ne avaimet. Täytyy hakea. Noin. Sitä ennen täytyy ottaa valitettavasti nämä armorit pois päältä, mitkä minulla on. Ja noin. Ennen varmuuden vuoksi 1338. Katsotaan sitten. Laitan päälle ne, mitkä mulla oli alun perinkin. Junin klassi tietysti. Vaihdan kohta muuten tuota armoriakin taas. En pidä tätä. Enkä tätä miekkaakaan. Varmaankaan. En ole ihan varma. Sitten laittaa kuitenkin. Näitä en ole pitämään kuitenkaan näitä. Frost King armori setti. Tai Gwen ja King. Vaan noin. En tiedä vielä mitä pidän. Se selviää. Nyt hain siis ilmaiset avaimeni. Täältä näin. Ne olivat ja tässä. Give me my free keys. Yes, please. Muistakaa memberit hakea avaimenne. Niin. Noin. Se, että mihin ne avaimet sitten menivätkin, on asia erikseen. Sainkohan minä niitä edes? Tarkoitan, että täsin lukee. Joo. Mennään sitten tänne server Cin, koska niitä näet tuolla. Paitsi jos se bukasti tietysti tämä. Tekin jännästi. Join julkar. Ei julkar, vaan battle on. Tää on 37. No joo. Siinä ne ovatkin, se bugitti äsken. Avaatkin chestini.
Palkinnoksi tulee. Nyt arkutkin pitää ottaa vielä täältä. Et muistanut ollenkaan sitä. Sieltä tuli. Hetkone. Open Treasure Chest. Mä en saanut sieltä tämän mukaan mitään. No se oli kyllä ihan hieno palkinto kieltämättä, että mä oon aina halunnut semmosia en mitään esineitä. Mitä sieltä nyt tulee sitten? Wow, mä en saanut sieltä mitään. No se oli hieno palkinto. Tää oli paras palkinto ikinä. Nonni. Katsotaan, pukasko se taas vai? Eiks mä oikeesti sano mitä? Katsotaan. En ihmettele vaikka saisi mitä. Se voi oikeesti pukata. Todennäköisesti siinä kävi sillä, että mä sanon mitä. Se on vähän. Ja kyllä sieltä tuli jotain. Sieltä tuli Black Cat Armoria. Sitten sieltä tuli Kyberhelm. Noin, sieltä tuli noin. No niin, sitten mennään katsomaan sitä EXP-juttua. Tässä nopeasti. Join Pirates. Saakohan? Minulla on nyt itselleni XP-boosti kyllä päällä. Tässä ei vaikuta asiaan. Silloin pitäisi vaan saada enemmän XP:tä. En tiedä, en muista miten se menikö. Tapetaan tuo. Tapetaan. Jos täällä on siis XP:tä, vähän tuli lisää. Tuli siis toisin sanoen kolminkertainen XP-määrä. Sitten mennään käymään memberiserverissä. En tiedä, oliko se memberiserverissä vai membereille. En muista, miten se meni sillä merkitystä. Sitten mennään Pirates tänne. Tapetaan tuo. Katsotaan mitä siitä saadaan. Todennäköisesti tulee sama. Joo, ei se mitään ihmeistä. Kolmikertainen XP tavallaan. No mut kiitos, hei, video oli tässä ja kiitos kun katsoitte. Hyvää uutta vuotta ja hyvää jatkoa. Morjes.